Ulkoa tulee edelleen vauhdilla numero 11 Vakoba Eagle. Toisen ulos nousee numero 1 Lovex, tällä hetkellä vailla vapaata. Hyvässä vauhdissa myöskin numero 6 Bel Air Cocker ja nyt 1 Lovex hakeutuu numero 11 Vakoba Eagle kantaan. Nousee samassa neljännelle, menettää hieman vauhtiaan ja maalisuoran auetessa numero 5 Flying Pirate on jäämässä alakynteen. Ulkoa tulee väkevin potku numero 11 Vakoba Eagle, joka lennähtää kohti voittoa. Tasaista taistua kakkostilasta, 2 Tsukina on löytänyt vapaata ja tuikkaa. Siirtyy johtoon. 12 Vakoba Eagle vahvassa kirissä ja tulee kolmatta rataa, nyt toista rataa, kun loppusuora alkaa numero 9 Flying Pirate johtaessa. 11 Vakoba Eagle on tullut ulkopuolelle ja samassa kärkeen. Tai takana on vailla kiritilaa 12 Fuming Cobalt, kun kaadutaan loppusuoralle. Ja kärjessä jatkaa 5 Ablaze Jam. Sen takana 1 Snowflake S, toisella on 6 Unsignus ja kolmatta vahvasti 11 Bedina Band. Matkaa maaliin 100 metriä, 5 Ablaze Jam johtaa, mutta 11 Bedina Band lähestyy. Ablaze Jam, Bedina Band, maalissa on tasaista. 14-0 lukemiin kiihtyy vauhti kolmannella puolikkaalla, laukalla 3 Gold Dust Pill. 9 Bedina Band pehmittää prässillään keulahevosta ja siirtyy johtoon. Bedina Band keulaan ja tekee samassa 10 metrin pesäeron numero 8 Tyrkkeby Sasta. Sen kupeella numero 1 Onkamon Katamon, neljäntenä 5 Strike Twice, kolmatta koettaa numero 2 Good Coming, mutta keulahevonen karkaa siltä, kuten tekee muiltakin. Maalisuoralle kaartuu ylhäisessä yksinäisyydessä numero 9 Bedina Band ja muut ovat karisseet yli 30 metrin päähän. Bedina Band hoitelee leiviskänsä V4 pankkina vaivatta. Muista tiloista taistellaan. Numero 2 Good Coming täpärästi toisena, kolmantena 5 Strike Twice. 9 Bedina Band. Singus noussut toiselle. Sisällä seuraavana 9 Gerald Comerit, takanaan 12 Tela Surprise, toisella noussut 8 Seagull, ei etene toisella, kolmatta hyökkää 11 Andy Farming, mutta kärkikolmikko on kaukana kadussa vielä, loppusuora ja 200 metriä maaliin ja 2 Bedina Band johtaa. 4 Ablaze Jam, nyt pari 3 mitan päässä kakkosena, sitten sama perä Rakoa ja 1 Unsignus jatkaa kolmantena. 2 Bedina Band vailla uhkaajia, Ablaze Jam Anglin seuraavina, maalissa 2 Bedina Band. 0 on kolmas puolikas. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 10 Nykro iskee kirja kolmatta, sen perään kirissä 11 Rihanna Kähö. 7 Bedina Band jatkaa kärkipaikalla, 1 Wincan väli pysyy hyvin sen vauhdissa mukana, toista rataa sitkeänä 3 Bella Bambina. 1 Wincan väli kääntää nyt toiselle ja lähtee haastamaan numero 7 Bedina Band. Kaukaa takaa jo 4 11 Rihanna Kähö, sillä on kärkeen kuitenkin matkaa, jossa vetää 7 Bedina Band. 1 Wincan väli tulee kakkosena, kolmantena 11 Rihanna Kähö on 100 maaliin ja 7 Bedina Band on vakuuttava ylivoimainen tämän 11 lähtöön. Tamma-divisio karsintaan, 1 Wincan väli kakkoseksi, kolmanneksi 11 Rihanna Kähö, 7 Bedina Band. Aletaan neljättä vauhdilla eteenpäin, numero 14 House Lee, kolmannen puolikkaan tahti on 16.5.
Keulapaikalla saa jälleen prässiä numero 2 Pretty Hoff, 3. kautta kiertyy tuntumaan 8 Bedina Band, toisella 7 Urban Express, mutta ei pysy kärjen vauhdissa, 3 rataa 3 Shockwave, 4 14 House Lee, samoin 13 Magical ja 11 Venin Rome. 8 Bedina Band murtaa numero 2 Pretty Hoff vastarinnan, se jatkaa kakkosena, tämä takana 6 Jack Tempest, ulkoa 14 House Lee ja jälleen laukkaa 13 Magical, sen mahdollisuudet menevät. Loppusuoralla ja 10 metrin kaulassa numero 8 Bedina Band, kakkosijasta vääntävät tällä hetkellä 2 Pretty Hoff, 14 House Lee ja 14 House Lee kipuaa toiseksi. 8 Bedina Band lipuu muiden ulottumattomiin, 14 House Lee, 2 Pretty Hoff täydentävät troikkatrion, 8 Bedina Band. Takasuoralle viimeistä kertaa ja 3 voiton mies Antti Teivainen kannustaa numero 4 Bedina Band. Perässä seuraa 5 Amalfi, tämän rinnalla toisa rataa 9 Elvendi, 14.5 kolmannen puolikkaan tempo. 1 Cheap Trick Chris kolmas sisällä. Sen tuntuvassa toista rataa toisena 13 Boxing Barbie, hieman rakkua toisa rataa kolmantena 12 Velvet Poco, perässään nyt 6 Green Hills Ladies, sisarataa jatkaa 4 7 Vincan Valley, pääjokon kyydistä jää numero 14 Madame Arriba. 13 Boxing Barbie lähtee kolmannelle loppukaarteen pohjassa ja suora aukeaa, numero 4 Bedina Band keulassa. 5 Amalfi seuraa sen takana, toisa rataa 9 Elvendi, ulkoa 13 Boxing Barbie ja 100 maalia 4 Bedina Band saa menoluvan ja karkaa omille teilleen. Teivaiselle 4, Boxing Barbie 2, Amalfi 3, ansivoittajana 4 Bedina Band. Ja 17.5 kolmannen puolikkaan väliaika. Loppukaarteeseen ja numero 4 Bedina Band vastaa numerolle 3 Fandora, joka painostaa rinnalla. Johtava takana vapaata 2 Like a Star, 3 rataa tulee 9 Livy Doll, se perään 10 Dashing Eagle, kolmannella ei enää eteinen numero 7 Take the Crombella, tätä kiertää 4 kautta 11 Angele Stara, jonka eteen nousee tallikaveri 10 Dashing Eagle. Maalisuoralle kaartuu johtopaikallaan numero 4 Bedina Band, siitä jää pari mittaa 3 Pandora, saman verran 2 Like a Star, ulkoa koittaa 10 Dashing Eagle, mutta numero 4 Bedina Band johtaa samassa selvästi. 3 Pandora punnertaa kakkoseksi, jälleen Mika Fors nyt 4 Bedina Band. Sisällä. 13,5 on kolmas puolikassa. Hyvää vauhtia on pidetty. Puolitoista kierrosta lähdetään viimeiselle 500 metrille. 4 Joby Light jatkaa kärkipaikalla. 8 Order by Boss on johtavan takana. Tämä rinnalla toista rataa 5 Bambina BR. Sen takana puolestaan 3 Cajun Galaxy. Sisärataa kolmantena 2 Fotoco Vierke. Kärkiviisikko on karannut muilta. 300 metriä vajaat matkaa maaliin ja 4 Joby Light jatkaa kärkipaikalla. Sen takana 8 Order by Boss, 2 Fotokopierkon pussissa kolmannessa sisällä, toista rataa 5 Bambina BR, mutta suosikilla ei ole otetta kärjestä, jossa menee 4 Joby Light. Se johtaa, sen takaa saa kiritilaa 8 Order by Boss hyökkää, 4 Joby Light puolustaa voitokkaasti. 3 kohden numerolle 4 Joby Light. Loppusuora 200 metriä matkaa maaliin. Laukkaus numero 7 Fotocopier ja 8 Joby Light jo hyvästelee muut. 20 metrin päässä tasaista. 3 Arnik Nouditellaan 2 Haaden Raijon kamppailussa kakkossijasta. Alin ylivoimaisena ykkösenä 8 Joby Light. Mennään takaisin suoraan 7 on Niino Rava 4. ulkona, toinen 1014.0.
Vauhti on todella kovaa. Lähdetään viimeiselle 500 metrille 10. Kaius Fortisen laukkaa, putoaa porukan hännille. 2 Troikeen piskee Kirin toisesta ulkoa. Sillä on kärkeen kuitenkin matkaa. Kärjessä vetää vauhdilla 6 Joby Lightsen vauhdissa pysyy 3 Rainbow Jet sisärata, 1 Angelo Farah sisärata vetää hyvin. 4. sisällä 4 Brian Blend. 5 Listotonka tulee toista rataa. Sitä kertaa 2 Troy Kemp ja sen rinnalle on kääntänyt Kirin 9 Allu Hills Ulrika. Kaadutaan loppu suoraan ja 6 Joby Light jatkaa kärjessä. 3 Rainbow Jet heittää haastetta. Ollaan loppu suoraan 1 Angelo Farah Kiri puolestaan 3, mutta 6 Joby Light ja V5 suosikki on luottamuksen arvoinen. Pitää ykköspaikkaa ja pitää sen maaliin saakka. 3 Rainbow Jet 2, 1 Angelo Farah 3. 5 lähtö 3 V5 kauden menee numerolle 6 Joby Light. Kärkiparin rinnalle iskee numero 9 Ugo ja se etenee ahnaasti, painostaa sisäpuolella olevia ja 3. polikkaan tempo on 17.0. Numero 9 Ugo on vauhdissa, täräyttää keula paikalle. 6 Oliver Day vaikeuksissa sisällä, sen takana pussissa numero 3 Mr. Juan Torena. 4 Askeo Spirit sinnittelee toista rataa, 3 rataa tulee nyt ensimmäisenä 2 Special Giuliano ja sen perässä Kiri numero 11 Fernando Kane. Maalin suoralle kaartuu 10 metrin kaulassa numero 9 Ugo, lähinnä 2 Special Giuliano, ulkoa 11 Fernando Kane. 9 Ugo polkee johtopaikalla kohti maalia. 2 Special Giuliano 11 Fernando Kane käyvät tällä hetkellä kakkoskamppailua. Numero 9 Ugo on omaa luokkaansa. Fernando Kane ja Special Giuliano tasaisessa kakkostaistossa. 9 Ugo! 7 Ugo johtaa selvästi. Ulkoa tulee numero 4 River Tempest taistelun kakkostilasta numero 6 Satan The Satellit kanssa. Ja Mia Chelmanin talliin tulee kaksoisvoitto. 4 River Tempest on 2 ja 7 Ugo 1. Niko Jokoilla 3 kertaa voiton tuo 7 Ugo. 400 metriä matkaa maaliin ja 4 Photocopy lähtee tekemään rakua pääjoukkoon. 3 kautta 10 Ugo kipuaa kakkoseksi. 3 3 Evidence Oos. 4 1 Present S, joka nousee toiselle. 3 rataa kiertää 5 Hobgoblin Days. Maalisuoralle kaasuttelee numero 4 Photocopy. Sen kyydissä pyristelee numero 10 Ugo. 3 3 Evidence Oos. Viimeinen satanen ja numero 4 Photocopy johtaa. 10 Ugo tekee sinnikästä juoksua. Tulee tuntumaan. Photocopy vastaa, mutta Ugo haastaa ja vie ratkaisun maalikameraan. 5 Ugo johtaa. 3 vuosikin rinnalla. 15.5 on 3. puolikkaan väliaika. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, sillä väsyy pahoin yksi Break Duo. Iskee 3. Kirja 6 Day Cruise, kun ollaan loppukarteessa 3 rinnan 400 metriä matkaa maaliin. 2 Road Meister on kääntänyt myös 3. Kaukalta yrittää Kirja myös 7 Tamerfolta, mutta sillä on kärkeen matka. On kuitenkin hyvässä vauhdissa. 5 Uko johtaa. Sen rinnalta lannistuu 3 The Bossis Lindi. Johtavan rinnalle 6 Day Cruise. Kaadutaan loppu suoraan. Kärjessä on 5 Uko. 6 Day Cruise haasta, mutta 7 Tamerfolt on saanut loikkarin päälle. Tuleeko vielä voittomatsi? 5 UK on johtanut koko matkan. 6 Day Cruise rinnalla, 7 Tamerfoto, Kiri kova, Kiri kakkoseksi, ykköseksi 5 UK. Työstää 6, Anthony laskeutuu toiselle. Näin vapaa rata edessä jälleen numero 12. Ugo, joka etenee ahnaasti kärjennää ulkopuolelle. 3 rataa jatkaa myös 5 Agostin. Sen takana on nyt 1 Greenheart ja loppukaarteesta maali suoralle. 7 Game kärjessä, toista rataa pyristelee 6 Anthony ja ulkoa pommittaa numero 12 Ugo. 100 metriä matkaa maaliin. Game ja Ugo voittokamppailussa. Game tekee parhaansa, mutta Ugo runtaa upeasti. Vie voiton Ugo!
3 River Tempest johtaessa, 1 Tirkita seuraa kärkijakson jälkeen nyt 20 metriä rakoa ja sisällä seuraavana 12 Vegas Dennis, joka vaikeuksissa, samoin 9 Star of Verona. Toista tulee nyt ensimmäisenä 10 Find the Lady, sen ulkopuolella hyökkää 3. 11 Bam Victoria ja loppusuora 200 metriä maaliin. 3 River Tempest johtaa edelleen. 1 Tirkita seuraa nyt parin 3 hevosen mitan päässä, sitten edelleen pitkä rako ja 3. tasaista vääntöä. 50 maalia River Tempest hyvästelee. 1 Tirkita jatkaa selvästi 2. 3. tasaista. Maalissa 3 River Tempest. 4. kaartuu loppusuoralle numero 3 Multi One, kun 10 River Tempest antaa isoa runtua numerolle 5. Vienna kaadutaan loppusuoralle ja 10 River Tempest kakkossuosikki kärkeen. 5 Vienna kovan avauksen jälkeen, et tsemppaa vielä hyvin 3 Multi One kiri keskellä rataa. 5 Vienna vielä matsiin, mutta 10 River Tempest kontra ykköseksi 5 Vienna 2. 3 Multi One 3. 10 River Tempest. Nostamaan 3. ulos, ollaan kartumassa loppusuoralle ja 2 River Tempest on saamassa yliotetta numerosta 8 Anna Smiley. River Tempestia seuraa 9 Peppers Power, se kääntää nyt kiriin, ollaan loppusuoralla ja 2 River Tempest tekee eroa muihin. Hyvin kirii 5 Bratwurst keskellä rataa, se kirii kakkoseksi, ykkösenä on 2 River Tempest ja sitten 5 Bratwurst ja 11 Las Dahir, se 3. maalissa 2 River Tempest. 3. kiertää numero 3 Wiona. Ulkoa tulevat Rowills Queen ja Rudy Rose kamppailemaan kärkisijoista. Ja suoralla johtaa 7 River Tempest. Penelope Presson 2. Ulkoa tulee numero 3 Wiona samaan rintamaan taistoon kärkisijoista. Lähestyy johtavaa River Tempest kärjestä, mutta Wiona tulee vielä rinnalle. Tulee voittokamppailuun. River Tempest ja Wiona aivan rinta rinnan. 3. myöskin tasaista. River Tempest, Wiona maalissa. River Tempest. Ja numero 6 River Tempest johtaa 10 metrillä. River Tempest on hyvässä tahdissa, 7 Viona ei tällä hetkellä toisella radalla etene, sitä yrittää kiertää numero 9 Flickas Debitan, mutta kärki on kaukana. Ja kärjessä jatkaa numero 6 River Tempest, johtaa 15 metrillä. 2 Silvarioso, se on 2. sen takaa saa nyt kiritellä 5 Proud of You, 13 Lindis Quick Dane tulee ulkoa ja tulee hyvin, mutta kärki on karannut. 6 River Tempest johtaa vakuuttavaan tyyliin, on murskaava, ei vastusta. River Tempest ja 2. on Silvariossa, sitten 5 Proud of You, 3. Lindis Quick Dame, ylivoimavoittaja on numero 6 River Tempest. Tempo 3. puolikkaalla, joten vauhdilla jatketaan loppukaarteeseen. 5 River Tempest repii nyt mitan eroa numeroon 7 Lord Stanley, 3 Stone Capes Gear on työnsä tehnyt. 10 Capes Gold toisella, sen takana 9 Pilgrim Slider, 12 Marcus Black yrittää 3, mutta kärki on karussa. 5 River Tempest on vienyt hurjalla temmolla ja johtaa nyt 20 metrillä. 10 Capes Gold kipuaa kakkoseksi, ulkoa 12 Marcus Black ja 8 Alice Laukko kamppailuun totosijoista, mutta 5 River Tempest pakenee alta pois. Kakkossijasta tiukkaa vääntöä 12 Marcus Black, 9 Pilgrim Slider kamppailussa kakkossijasta voitavia 5 River Tempest. Viimeisessä kaarteissa ulkoa kiertää numero 11 River Tempest nyt kakkossijalle. 3. on puikkelehtynyt puolestaan numero 3 Baron Sees ja River Tempest osallistuu aivan voittokamppailun saakka. Se haastaa tällä hetkellä Viper Actionia, hankkii yliotteena jyrää kärkeen saakka. Baron Sees kirii myöskin hyvin Viper Actionin rinnalle kamppailun tällä hetkellä kakkosijasta, vaan ei enää voitosta, sillä River Tempest menee matkoihinsa ja voittaa aivan ylivoimaisesti. Baron Sees kuittaa kakkoseksi, Viper Action 3. maalissa 11 River Tempest.